No niin, se avaimen aukaisu kyllä onnistuu. Kun vähän tuossa testaa, niin minä nyt näytän vedellä, miten se lähtee. Hetki, pannaan vielä ottalamppu. Tuossa on vähän Se tuosta kato, minä napsautin. Vähän leviämpi, keskileviä meisseli. Tää on joku 5 kertaa 5 millin meisseli. Tuo avoin, tää on se pimiä, se ei reagoi noihin. Tuossa on keskellä tuo väli, kato tämä. Ja, eipä nyt aukaise, minä puhelimen paan tuohon pois siksi aikaa. Hetki. Se on nyt tässä. Tää puolikas. Jaa, sitä patteria pitää katsoa, mihin se on piilotettu. Tää pitää vielä tutkia, onko se tuolla jossakin. Tuolla jossakin vai missä se on patteri? Pölyä sinne on vaan pikkusen päässyt väliin. Tämmönen tappa.